musavideo Vinegarin kuvauksista. Mitä tässä tapahtuu? Täällä on alastomia nuoria miehiä paljon sun kanssa. Mitä te teette täällä? Me ollaan täällä tämmöisessä neliössä, tämmöisessä cube, miten sen saa asua, kuutiossa. Ja mä vaan riehun jo nää jätkät on semmosia flegmaattisia. Tää idea tuli ilmeisesti videotekijöiltä, että sulla ei ollut tän idean kanssa mitään. Ei, periaatteessa. Että tietysti omat mielipiteet ja näin poispäin, mutta eihän videoartisti itse yleensä suunnittele. Mutta mahtavaa on tulossa. Onko se vaikeeta laulaa, kun toi, tai viittalla kuulee, että toi musiikki tulee silleen nopealta, että pikkuoravan musiikkina välillä täällä? No se pikkasen silleen, pitää kuitenkin laulaa mukana siinä, mutta ei se haittaa, vaikka unohtuu joskus sanoa, kun tässä pystyy jatkaa hyvin, että sitten kuitenkin niin monta ottoa, että ei se haittaa. Kannees olla kasvot ylöspäin vaan. Se näyttää tosi kivalta. Ai niinku seisalteen vai sitten vaan kyykyssä? Sekä että. Joo. Käy myös siellä seinän luona mukaan. Se on niinku, että on kyykyssä ja sit vaan nostaa tonne jonnekin. Joo. Vaikea silleen. Joo, lisää vaan. Tanssi ja riahuttaa. Hyvin hyvä tässä tulee, tässä oli jotain pari kivaa juttuja. Tehtiin. Miten sä muuten viihdyt noissa vaatteissa? No mun mielestä on kiva, että noissa on just vähän erilaiset, mitä mulla on ennen ollut. Ennen kaikkea se vähän sit alempaa. Semmonen rajumpi meininki, mutta niin tää biisikin on vähän silleen rajumpi. Kiitos! Pitääks musavideossa sun mielestä olla hirveästi kaikkea vai onks niinku semmonen yksinkertaisuus valttia? No se riippuu vähän tilanteesta, että mun mielestä jos on hienoja kuvia ja semmoista niinku hienoa muuten meininkiä, niin ei siinä tarvitse olla hirveästi kaikkea. Siinä voi olla vaan niinku aika yksinkertainen meininki, mutta tota, mun mielestä se kuvan pitää olla silti hienoa. Sulta tulee hei lokakuussa, 22. lokakuuta toinen albumi. Miltä susta tuntuu nyt? Sun ura on siirtymässä aivan toiselle tasolle. Tämän tokan levin myötä niin mä uskon, että ainakin mun musiikki on vielä parempaa. Siitä mä oon niinku itse ollut mukana tekemässä ja mä oon ollut ihan todella tyytyväinen siihen, mitä niinku ton tiimin kanssa on saatu aikaiseksi. Ja mun mielestä tulee tosi hyviä biisejä. Portugalilaista ja espanjalaista on, niinku portugali- ja espanjankielinen biisi on niinku yhdet molempia. Siis siellä on aika paljon uptempo-biisejä tällä kertaa, että siellä on nopeitakin kappaleita. Onko se mielestä kiva juttu? On, mun mielestä on tosi hyvä juttu, että pääsee keikolla vähän revittelemään. Millaisia terkkuja sä haluaisit lähettää sun faneille, jotka katsoo suosikin netti-tvtä? Tosi hyvää syksyä kaikille. Pitäkää kivaa. Okei, moi moi!